Seaside Figaro, joka suoritti melko tasaisesti. Ravista pidimme, meidän mielestämme se on hyvä. Se on tahdikas ja aika matkaa voittava, melko aktiivinen. Aina kun jotain halutaan enemmän, niin haluaisimme, että takajalka astuisi vielä syvemmälle rungon alle ja askeleen pidennyksessä saisi työntää vähän paremmin vielä. 7,9. Käynti on, ensimmäinen mielikuva on se, että se on iso käynti. Se ottaa pitkiä askeleita, mutta se ei ole aivan rento selästään ja kaarteessa tahti ei mene rikki, mutta ei pysy aivan 100% varmana. Joten kun me plussattiin ja miinustettiin, niin päädyttiin 7,5. Laukka on meidän mielestämme tänään hevosen paras askellaji. Askel vie hyvin eteenpäin. Se ponnistaa aika hyvin ylämäkeen. Pystyy venyttämään. Voisi vasemmalle olla vielä vähän isompi se venytys. 8,4. Kuuliaisuudesta 8. Hevonen liikkui enimmäkseen miellyttävässä muodossa. Se kantaa itsensä aika hyvin. Hieman jännittynyt selästä. Ja yleisvaikutelmasta niin ikään 8. Hyvinkin elegantti hevonen. Sillä on 2 hyvää askellajia. Ja jos vain käynti koulutetaan rennommaksi ja varmemmaksi, niin uskaltaisin sanoa, että tällä on hyvä tulevaisuus koulutelmassa. Kiitos.